Tervetuloa Omega Protocol-kanavalle. Täällä puhutaan ampumaharrastuksesta, maanpuolustuksesta ja muusta siististä. Ja mikä onkaan siistimpää kuin pistoolit ja erityisen vaaralliset aseet. Joten katsotaan, miten sellaisia saa luvat. Tähän pätee kaikki yleiset aseluvan hakemiseen liittyvät jutut, joista mä puhuin edellisessä videossa. Joten jos et ole nähnyt vielä sitä, käy eka katsomassa se ja palaa sitten tähän videoon. Joten pistoolit. Muistatteko te siinä edellisessä videossa, kun mä sanoin, että kannattaa alkaa pitää ampumapäiväkirjaa? No tässä on se syy. Elikkä pistoolilupaa varten sun täytyy osoittaa, että sun harrastaminen on aktiivista siten, että sä oot käynyt vähintään 10 kertaa ampumassa pistoolia viimeisen 2 vuoden aikana. 2 vuotta on pitkä aika, joten kannattaa aloittaa mahdollisimman pian. Tämä tulee myös tapahtua suunnilleen tasaisin väliajoin, eli noin 2-3 kuukauden välein, eikä sillain, että vaikka 1,5 vuotta sitten sä kävit jonkun kaverin polttareissa ampua pistooliin ja nyt sä heräsit siihen ja päätät 9 päivää putkeen käydä radalla ja sit laitat luvat vetämään. Ei näin. Joka tapauksessa, kun 2 vuotta on kulunut, niin sä toimitat sen sun ampumapäiväkirjan ampuma-asekouluttajalle, joka tekee siitä sulle semmoisen todistuksen. Ja tämä todistus toimii sitten poliisille siihen harrastuneisuuden osoittamiseksi. Ja näitä ampuma-asekouluttajia löytyy ampumaseuroista, joten kannattaa kuulua sellaiseen. Reserviläisyhdistykset on yleensä myös ampumaseuroja ja niistä löytyy näitä kouluttajia myös. Seuraan kuuluminen on tärkeää myös ervalupien hakua varten. Niistä lisää myöhemmin. Sitten, jos on sellainen tilanne, että sä oot töissä, missä sä kannat asetta, niin voi olla, että sä saat joltain esihenkilöltä todistuksen siitä, ja tällöin se 2 vuoden harrastuneisuus ei päde suhun. Aika näppärää. Siinä on kuitenkin kaikki erikoinen pistoolilupien hakemisesta. Erityisen vaarallinen ase havaittu. Erityisen vaarallinen ase havaittu. Come on, tää on normaali lipas. Erityisen vaarallisia aseita on kaikki nämä. Mutta oleellisimmat niistä on kivääri, johon on kiinnitetty yli 10 patronan lipas, ja pistooli, johon on kiinnitetty yli 20 patronan lipas. Elikkä tästä aseesta tulee maagisesti erityisen vaarallinen, kun mä laitan siihen erilaisen lippaan kiinni. Näin. Ja ilman tätä se on sitten turvallinen ase, tavallisen vaarallinen ase, jotain sellaista. Joka tapauksessa ervalupien hakemiseen tarvii myös todistaa se aktiivinen harrastuneisuus. Ja pistoolissa se on sama 2 vuotta ja 10 harrastuskertaa sen aikana. Ja kivääreihin se on taas ainoastaan 1 vuosi, jolloin sun pitää olla käynyt 5 kertaa 12 kuukauden aikana harrastamassa kiväärillä. Tähän kanssa samanlainen ampuma-asekouluttajan todistus. Lisäksi sun pitää olla kuulunut johonkin ampumaseuraan vähintään 12 kuukautta, eli vuosi ennen sitä luvan hakemista. Ja edelleen reserviläisyhdistykset lasketaan, jos ne on myös ampumaseuroja, mitä mä luulen, että suurin osa niistä on. Mut näin. Ei se ole se vaikeampaa, ja nyt sä voit laittaa sun aseisiin niin isot lippaat kuin mitä sä vaan löydät kaupasta, ja sen kun vaan harrastamaan. Hei, toivottavasti opit jotain. Jos tykkäsit tästä videosta, tykkää tästä videosta. Ja jos haluat nähdä lisää tällaista, niin tilaa tää kanava. Pistäkää myös kommentteihin, millaisista aiheista te haluaisitte nähdä videon. Kiitos ja me nähdään seuraavassa videossa.
tavallisen vaarallinen ase.